Minä olen Anni ja esittelen teille nyt kultakavion tallin, joka on uudistunut. Ja tänne on tullut yksi uusi talli, joka on tuossa. Ja nyt esittelen päätallin ensimmäisenä. Joten tuossa lukee päätalli ja tuossa lukee päätalli. Tästä pääsee myös sisälle, mutta tuohon laitetaan sitten yhteysverkko. Ja tuossa paljon on annettu, jonka olen saanut kuitenkin joulupuolilta yhden hevosen, jonka nimi on Fili. Se on täällä allissa, että se vielä. Tässä on Ellarok ja sillä on 2 varsaa täällä tallilla. Ja ne eivät ole vielä kasvaneet, mutta ne voivat jo erottaa ennestään. Ja niitä ei ole myyty, siis vain niitä nyt kyllä tässä videossa esitellään. Tätähän tulee sitten pian jatkossa. Mutta tuon Hannu-veritamma. Sitten mennään tänne sisälle. Näin. Tullaan täällä sisällä. Tuossa on ponien lumia, tuossa on rasvat, niin kuin tuossa on hevosten kuvia tällä tallella. Tuossa on ruokaa, tuohon on patsas. Joku on jättänyt tänne se pitäisi aina vielä varstalleen. Ja tuossa on paljon. Ja tuossa harjaa Noora. Hei Noora! Hei! Täällä ensimmäisenä on Hurkade, eli pahis. Se on friisläisori. Tässä on Fanny, tässä isossa karsinassa. Siihen tulisi vielä rauja sen siskolle siis Lotalle. Ja se on Klödalasten tämä. Tässä on Fili, jonka minä sain. Ja se on friisläistamma. Tässä on Viu. Se on Akhaltakin hevostamma, mutta sen oikea nimi ei ole Viu, vaan sen oikea nimi on Pilhil. Tässä on Flika, se on friisläistamma ja se on tuo sisko. Ja ne ovat vain niinku sattumaltaan tulleet. Tässä on Jukka, en muista sen oikea nimeä, mutta se on Jukhuk, eli junaveturi. Se on Islannin poni, ori. Tässä on Richak, se on pulvertamma. Tässä on Riller, se on arabitamma ja sillä on riimi päällä. Tuolla on loimi päällä ja se on Fildeena. Se on Knapstrupperiori. Ja siinä oli meidän päätalli. Täältä se siis näyttää. Siihen ei ole vielä tullut kattoa, koska ei me ole saaneet asennettua siihen myöskään lamppua. Tuolla pitäisi olla erättömät varsat, mutta emme nyt juuri olla laittaneet sinne yhtään. Mutta niin. Sitten pitää etsiä Susanna, koska hänen pitää jatkaa tästä eteenpäin tätä videota. Mutta voin nyt sanoa, että 2 on alhaalla. Siis ei alhaalla kuin matkalla. Ja niillä on 2 hevosta mukana, jotka ovat Tofreis ja Kamu. Kamu on arabiori ja Tofreis on Livitseruuna. Voitte tunnistaakin sen jutun. Mutta juu. Ensin näen Susannaa. Sitä ei löydy mistään. Näettekö Susannaa just? Susannista. Tuossa on toinen Ellarokin varsoista. Mutta se ei ole Susan. Ja tuolla on mutta siitä on 2 punainen ja punainen traileri on matkassa ja punainen auto on matkassa. Mutta tuolla on yksi niiden.
Susanna noin. Sen pitäisi esitellä tämä talli. En siitä halua miten esitellä mitään. En tiedä edes mikä tuo ääni on. Sitten täällä poitettu jostain. Mutta missä Susanna? Onko hän sisällä? Susanna. Susanna. Hän on kyllä tämän perheen äiti. Susanna. Bleh. Mä en jaksa. Tämän sijaan, että Susanna ei löydy, hänet voidaan löytää tämän aikana kyllä. Mutta tämän sijaan, että Susanna ei siis löydy, niin sen esittelee Noora. Noora! Mitä? Tuletko esittelemään varsallin? Kyllä, kiitos. Hei, minä olen Susanna. Ei, en olekaan Susanna. Hän huusi väärin. Hei, minä olen Noora. Ouch. Ja minä olen täällä tallityttönä, toimin. Ja omistankin täältä yhden hevosen, jota vain hoitettiin. Mä en ikinä pysy pystyssä. Jota vain hoitelen täällä. Joten nyt minä Susanna sitten jatkaa, jos ei jos löytyy. Mutta ensiksi minä sanon rodun ja sukupuolen. Ja nimen. Jos vain muistan sen. Tai juu. Tässä ensimmäisenä on Fiona Klambi. Gamma. Se on se on mikä se nyt olikaan? Irlannin koppi. Tamma. Ja siellä kuuluisi olla myös Salama. Elikkä Salama McQueen. Mutta se on nyt erottumislaitumilla. Mutta ei ole vielä. Se pitäisi siirtää sinne. Se ei ole nyt kasvassa. Niin kuin täällä on Saffrace. Mutta siellä kuuluisi olla myös tuossa Henna. Mutta Henna sekin on erottumislaitumilla. Ja ne ovat adultsiloita. Ja tämmöinen. Mitä Faldoa tekee täällä? Tuo on Knapstrapperi. Se on tuon varsan isä. Tämä on Saara ja se on Knapstrapperi tamma ja sen varsa pitäisi olla pilkku täällä. Se on orivarsa ja se on Knapstrapperi. Sitten mennään tänne talin yläkertaan. Ja täällä pitäisi olla porkkanat. Porkkanat ja rimuja ei nyt ole, kun tuossakin on yksi. Ja sitten päätallissa taisi olla yksi rimu, joka ei siis saisi olla siellä. Ja tuossa on hevosilla ruokaa. Ja tuossa on yhdet suitset. Tässä on satuloita. Mutta päätallissakin oli yksi satula, se lännen satula, jos näitte. Tuossa on tuommoinen aita ja tuossa on kirja. Ja nyt minä kerron tässä päätallin kuin varsatallin alakerrassa, että tämä on ennen ollut tästä. Voin sanoa milloin tämä on tehty. Tämä on tehty muistan kyllä, mutta minä voin kertoa sen. Tämä talli on rakennettu, tämä varsatalli on rakennettu 1059-luvulla. Ja jos tässä ei olisi nyt hevosia, se näyttäisi todella vanhalta.
ja ilman, että tämä ei olisi lakaistu. Mutta nyt kun siinä on hevosia ja se on lakaistu, niin se on niin uuden näköinen. Mutta niin. Elikkä kohta tulee jatko-osa ja siinä videossa toivottavasti näemme Susannan. Susanna on varmaan Undemailla, mutta ei ole se ainakaan ole sisällä. No seuraavassa videossa esitellään sisältä ja nuo ponitalli ja nämä vietnamilaiset hevoset. Ja sitten tuolta hevoset tuohon niitä ei näy, mutta ne ovat silloin ulkona. Mutta juu, seuraavaan videoon, hei hei!